Meidän Viking Maltissa, kun suunniteltiin meidän investointia, niin yksi tärkeimpiä kysymyksiä silloin, minkä pyrittiin vastaamaan, on se, että riittääkö suomalainen raaka-aine uuden tehtaan tarpeisiin. Ja silloin todettiin, että riittää. Mutta se on kaksipiippunen juttu. Siihen vaikuttaa ensinnäkin säätila, joka viimeisen 3-4 vuoden aikana on ollut haasteellinen, joka on aiheuttanut sen, että Suomeen on tuotu aika paljon malasohraa. Toisekseen siihen vaikuttaa myös meidän muuttuva tuotannon tila maataloudessa. Eli meillä ei välttämättä ole tilannetta, eikö raaka-aine riittäisi, mutta meillä ei riitä kohta enää maanviljelijöitä. Meillä on peltopinta-alaa vaikka kuinka paljon ja sitä kaikkia käytetään tällä hetkellä, mutta jossain vaiheessa viljelyn määrän laskeminen aiheuttaa sen, että peltopinta-alaa ei voida enää riittävän hyvin käyttää. Ja se ainoa ratkaisu, mikä sinne voidaan tehdä, on se, että tuodaan lisää ihmisiä tälle alalle, maanviljelijöitä, rohkeita nuoria, jotka haluaa toimia ruoan tuottamisen parissa ja varmistaa se alkutuotannon riittävyys sekä mallasteollisuudelle että kaikille muulle viljateollisuudelle, mitä Suomessa on. Kun me viemme raaka-ainetta Suomesta ulos, niin jopa meidän perusmallas, puhutaan luomumaltaista tai perusmaltaista, niin se on hyvin paljon parempaa kuin muualla maailmassa. Se on puhtaampaa raaka-ainetta, se toimii paremmin. Ja sitten meillä on myös yksi suuri kilpailu, että on se, että meillä Suomessa kasvatetaan raaka-ainetta, josta me käytetään nimeä entsyymimallas, jota käytetään tislaamoteollisuudessa globaalisti. Ja tämä entsyymimallas ei ole sokerin lähde, vaan se on lisäaine tislausprosessissa, joka parantaa tislausprosessin toimivuutta. Ja tätä raaka-ainetta ei ole olemassa missään muualla kasvatuksessa kuin täällä Pohjoismaissa ja erityisesti Suomessa. Mitä enemmän meillä on säädöksiä maanviljelijöille, sen enemmän siitä työstä tulee säädöksien noudattamista. Ja sille vapaalle innovoinnille maataloudessa ei jää tilaa. Päivi Nerg, maa- ja metsätalousministeri, valtiosihteeri, mitä tälle asialle voisi tehdä, että ala olisi houkuttelevampi, että säädöksiä kenties olisi vähemmän, raportoitavaa vähemmän, että me pidettäisiin huolta tästä kotimaisesta alkutuotannosta? Kaikkein isoin kysymys, johon esimerkiksi nyt tällä hallitusohjelmassa olevalla viennin kasvuohjelmalla, ruokastrategialla ja tällä, niin haetaan sitä, että meidän tulee saada enemmän niin kuin arvonlisää meidän suomalaiseen ruokaketjuun, jotta me saadaan vientiä lisää niin, että meillä pystytään niin kuin saamaan tavallaan tänne lisää euroja tähän meidän omille tuottajille, omalle teollisuudelle ja sitä kautta pystytään sitten aina siinä ruokaketjussa saamaan lisää myöskin sinne alkutuotantopäähän. Ja yksi iso kysymys on se niin kuin tavallaan alan positiivinen imago. Että meidän nuoret lähtisivät alalle opiskelemaan ja tekemään, ja se on yksi, joka on meidän kaikkien tehtävä, että me puhumme elintarvikesektorista, ruokasektorista niin kuin mahdollisuuksien alana. Me ollaan teetätetty juuri iso Luken tekemä selvitys, jossa katsottiin kaikkia niin kuin ruokasektoreita, mikä siellä on niin kuin mahdollisuus viennin kasvattamiseen ja mikä siellä on arvonlisä. Niin tämä teidän sektori. Tämä on sektori, jossa on aivan huikea arvonlisä sen tutkimuksenkin perusteella ja koko elintarvikesektorilla myöskin, jotta saadaan niin kuin sitä positiivista, että tämä on mahdollisuuksien ala, joka voi tuo Suomen biotalous ja tämä ruokaketju, niin tuo Suomeen niin kuin lisää työpaikkoja ja työvoimaa. Niin se tuo ne nuoret alalle. Se antaa myöskin meidän maanviljelijöille ja niille nuorille sen näkymän, että kannattaa tehdä se sukupolvenvaihdos, kannattaa viedä. Näissä selvityksissä muuten näkyy selvästi se, että viljapuolella Suomessa peltoala riittää. Meillä on, meillä on täydet mahdollisuudet tuottaa sitä ohraa, mistä tässäkin puhutaan, mutta kaikki on kiinni siitä, että löytyykö meille niitä viljelijöitä, jotka lähtevät edelleenkin tekemään sitä työtä. Ja silloin sen täytyy olla niin kuin kannattavaa. Silloin sen koko ketjun täytyy olla kannattava, mutta sen täytyy olla myöskin positiivisen niin kuin imakon tuomaa, jotta ne nuoret niin kuin uskoo siihen. Ja kyllä meidän tehtävä tällä hetkellä on nimenomaan niin kuin hallituksenkin puolella luoda se toimintaympäristö sellaiseksi, kun me tehdään sitä viennin kasvuohjelmaa ja niin kuin tulevaisuutta 2040. Että me niin kuin näemme, että tämä on kasvun ala ja tämä on se ala, jolla Suomen niin kuin yhteiskunnassa se bruttokansantuote kasvaa. Miten Kalle Järvinen, te näette Hartwallilla tämän raaka-ainetuotannon ja siihen liittyvät mahdolliset haasteet? Näyttäytyykö se teidän arjessa millä tavalla? Ei siis totta kai alkutuotanto on tosi tärkeää ja se on yksi syy, minkä takia meillä on tuotanto on Lahdessa ja niin kuin Anssi alussa mainitsi, niin meillä on tietysti yksi isoista raaka-aineista ei ole edes tuotantoa, vaan on vesi hyvin hallussa täällä ja siitä pitää tosi hyvää huolta.
myöskin mallastuotanto on vielä tällä hetkellä hyvässä kunnossa raaka-aineista. Me saadaan tosi iso osa Suomesta ja se on tärkeää tietysti, että ala täällä pysyy ja on kannattavaa. Ja sitten siinä myös Anssi mainitsevaa yhteistyötä tuosta alustuksesta, niin se yhteistyö, mitä voidaan tehdä sitten koko arvoketjussa, niin se on kyllä todella arvokasta. Voidaan tuotteita kehittää ja muuta, niin se on ensisijaisen tärkeää. Mitä ainakin tuosta Per-Gustav Relanderin kommentista ymmärsin, niin tämmöinen entsyymimallas, joka on niin kuin erityisesti täkäläisen seudun kilpailukyky. Että olisi hölmöä olla pitämättä huolta siitä, että sellaista pystytään tuottamaan ja hyödyntämään se kilpailukyky täysmääräisesti, vai kuinka? Kyllä. Joo. Hyvä, kiitoksia. Nyt me muutamme itse asiassa hetkeksi tuonne Italian Piemonteen ja kuulemme sieltä sitten kolmanteen teemaan, eli elintarvikevientiin ja juurikin tähän elintarvikevientiin ja innovaatioihin liittyvän johdannon, ja sen meille esittää TV:stä tuttu kokki, ravintoloitsija, viininviljelijä Jyrki Sukula. Viiniviljely ja myynti on itse asiassa aika kannattavaa täällä Italiassa, mutta erityisesti täällä Piemontessa. Maan arvo on 10-kertaistunut viimeisen 15 vuoden aikana. Samoin turismi on kasvanut 2-numeroisia lukuja. Ja yksi, mikä on tärkeää, on se, että turistit käyttävät täällä tuplaten rahaa enemmän kuin missään muualla Italiassa. Sen takia, että täällä on totuttu tekemään asioita yhdessä. Täällä on opittu aikojen saatossa luottamaan unikkeihin kilpailuetuihin. Eli niihin, joita on vaikea täältä siirtää, niihin, joita on vaikea jäljitellä, niihin, joita on vaikea keksiä muualla pelkillä tarinoilla ja markkinointiteoilla tai jalostamalla asioita. Eli kaikkeen siihen, jota täältä ei voi siirtää. Kysymys, voidaanko suomalainen ruoanvienti kaksinkertaistaa, ei ole itse asiassa kovin kunnianhimoinen ajatus. Mun mielestä kunnianhimoisempaa olisi se, että voidaanko suomalaisen ruoan myynnin arvo moninkertaistaa. Kasvattaa vientiä, mutta samalla keskittyä myös myyntiin meillä kotimaassa, eli ruokaturismiin. Voimmeko myydä erinomaisia korkealle jalostettuja tuotteita ja palveluita Suomessa ja tätä kautta markkinoida suomalaista ruokaa ja suomalaista kulttuuria. Lahdessahan kasvaa siis maailman paras mallasohra, jota käyttää kaikki maailman hienoimmat viskitalot. Tämä kumpuaa nimenomaan siitä uniikista maaperästä, puhtaasta vedestä, oikeasta ilmastosta, tinkimättömästä työstä ja laadusta sen tuotteen eteen. Yksittäiset tuoteinnovaatiot on toki aina tärkeitä, mutta todellinen innovaatio olisi se, miten me tekisimme yhdessä Suomesta ruoan ja juoman ja palveluiden huippumaan. Koska sillä on merkitystä ruokaviennille, sillä on merkitystä turismille. Sen pitäisi olla meidän jokaisen yhteinen tavoite. Jäi erityisesti tästä sukulaosuudesta mieleen toi yhdessä tekeminen ja yhteistyö. Ja nyt Kalle Järvinen haluaisin kysyä sinulta, että miten näet tänä päivänä, kuinka hyvin meillä juomateollisuus ja tämä elintarvikealan sektori tekee yhdessä ja mitä voisi tehdä enemmän? No siinä on tietysti tullut aina sitten kilpailulain rajoitteet taas siinä, että kuinka paljon voidaan tehdä yhdessä. Et ylös ja alaspäin arvoketjussa voidaan tehdä hyvää yhteistyötä ja se on suht helppoa ja sitten taas vertikaalisesti niin se on vähän vaikeampaa kilpailijoiden kanssa yhteistyötä vähän tuolla niin koko vessa karsastetaan. Hinnoista ei kannata ruveta sopimaan. Mutta musta tuntuu, että tuossa yhteistyössä on kyllä sellainen hyvä juju, että kun me katsotaan varsinkin ulkomaille suuntautuvaa vientiä, niin siellä me kaikki ollaan aika pieniä toimijoita, ehkä niin kuin juomalallakin Carlsbergia lukuun ottamatta, niin me ollaan maailmalla pieniä toimijoita. Siinä jos me löydettäisiin oikeat mallit, jotka olisi kilpailuteknisesti ok, niin miksei me tehtäisi sitä yhdessä ja lähdettäisiin siitä ponnistamaan niin kuin ulospäin. Mutta lähtisi kyllä siitä, että kaiken tämän viennin lähtökohta on kuitenkin meillä Suomesta se, että toimiiko meidän kotimarkkina vai ei. Ja sitten jos sitä kuritetaan sitä toimintaa siellä kotimarkkinoilla, niin siitä on tosi vaikea ponnistaa minnekään ulos. En tiedä sellaista yritystä, joka olisi pelkällä viennillä lähtenyt mistä. No mikä sun mielestä on se isoin ongelma kotimarkkinassa? Onko se nyt se 8% vai? Ei se ole. Se on justiin nämä, mitä mainittiin, että me pelataan vähän eri säännöillä. On justiin markkinointisäännöt on erilaista. Me ei voida kehittää sellaista markkinointia kotimarkkinoilla ja testata, että toimiiko se ja sitten käyttää sitä esimerkiksi ulkomailla sen jälkeen, että lähtee siitä. Se on reilu toimintaympäristö kaiken kaikkiaan, että siellä voi menestyä ja voi myydä tuotteita
mun mielestä toi niin kuin ulosmyyntioikeus on yksi asia myöskin. Siinä ehkä ottaisin sen, että niistä on taas aika keinotekoista rajata siihen, että pientislaumoilla, jota ei ole kukaan edes määritellyt, mitä ne on, niin olisi sellaiset oikeudet ja suurilla ei mun käsityksen mukaan, niin täällä joku yksi suuri, niin minkä ihmeen takia se pitäisi rajata siitä pois. Ja se ei ole me, eli en aja sinänsä niin kuin meidän etua. Minkä ihmeen takia sellaisia keinotekoisia rajoituksia sinne tehdään? Miksei sitä voida tehdä sitä pelikenttää tasapuoliseksi kaikille ja sanoa, että se sallitaan ja markkinointi ulkomaille sallitaan ja sillä selvä. Jyrki Sukula mainitsi ruokaturismi. Laura, millaisia ajatuksia tämä herätti? Olisiko meillä millaista potentiaalia siinä? Niin, se on itse asiassa aika ennakkoluuloton ajatus, että Suomi ei ole ehkä ollut tämmöisenä niin kuin ruokaturismin mekkana, mikä mun mielestä on niin kuin hölmöä, että jos miettii, että kyllähän meillä on siis meidän ravintoloiden taso nykyään aivan huikea, ja meillä on täällä kotimaiset puhtaat raaka-aineet, että jos miettii, että olin viime viikolla työmatkalla Nykissä ja täytyy sanoa, että tuommoisessa isossa kaupungissa, joka on niin kuin ehkä aikaisemmin ollut semmoinen, että huippuravintoloita joka kulmalla ja näin, niin musta siellä oli taso laskenut tosi paljon ja tuntuu siltä, että niin kuin raaka-aineiden puhtaus ei ole enää ehkä se juttu, että kyllä me pystyttäisiin sitä markkinointia ja se on ehkä semmoinen, mitä me voitaisiin tehdä yhdessä vahvasti vielä enemmän ja tuoda sitä, se oli se makumatkailu. Nyt me otetaan tämä makumatkailu kaikki, koska se sisältää siis ruoan, juoman ja sitten toisaalta meillä on aivan loistavat olosuhteet, että ei tarvitse olla semmoisen käristyskupolin alla, niin kuin tuolla Keski-Euroopassa kesäisin usein ollaan. Ole hyvä, Kalle. Jatkat tuosta, mun mielestä se on hyvä esimerkki aika lähellä myöskin on Kööpenhamina, joka on tehnyt tästä aivan uskomattoman matkailukohteen, juuri ruokamatkailukohteen. Enkä näe, että siinä mitään syytä, jos ravintoloiden toimintaympäristö on hyvä Suomessa, niin miksei niitä syntyisi tännekin. Loistavia ravintoloita, joiden perässä ihmiset matkustaa. Lappi on hyvä esimerkki, siellä niitä on muitakin syitä, mutta ravintolat matkustaa, mutta sen laadun parantaminen siellä hyvillä toimintaympäristöillä, suuret kaupungit, sama juttu, niin miksei tästä voitaisiin tehdä. Mutta se vaatii taas sen niin, että ravintoloilla on sellainen toimintaympäristö, että siellä voidaan menestyä. Päivi Nerkko, olet tätä elintarvikevientiä tosiaan sen vauhdittamista ollut pohtimassa ja tässä puheenvuorossa tuli esille tämä niin kuin täkäläiset vahvuudet, uniikki maaperä, puhdas vesi, oikea ilmasto ja ehkä tosiaan tämä ilmastonmuutos pelaa nyt sitten Suomen pussiin. Maailman paras ohra, niin kuin tässä sanottiin, millaisia avuja nämä on, että kuinka iso merkitys näillä on ja miten niitä pitäisi hyödyntää sitten tässä isossa kuvassa, kun puhutaan viennin kasvattamisesta? No mehän on niin kuin elintarvikeviennin osalta Suomen lähtötilanne niin kuin raaka-aineen puhtaudessa, meidän vastuullisuudessa, meidän jäljitettävyydessä, teollisuuden toimintatavoissa. Kaikissa näissä on, niin kuin, me ollaan niin kuin monta askelta edellä montaa muuta maata. Mutta se, missä me ollaan niin kuin jäljessä, on tavallaan se, että me ei olla niin kuin päästy siitä kotimarkkina-ajattelusta niin kuin tarpeeksi siihen, että sitä kasvua voi hakea sieltä viennistä. Ja meillä on osittain ollut meillä on sektoreittain aika isoja eroja siinä, että osa meidän sektoreista on niin kuin aika vahvasti halunnutkin säilyä kotimarkkinoilla, ei ole edes yrittänyt mennä sinne. Mutta se, mikä vahvuus meillä on esimerkiksi tällä seudulla, mä tunnen tosi hyvin tämän Lahden viljaklusterin ja siihen liittyvät toiminnat. Jos mikä on niin kuin sitä, millä vahvuudella täältä alueelta yritykset voi lähteä, on juuri sillä yhteisellä tekemisellä, jossa haetaan myöskin niin kuin sitä, että tällä alueella säilyy laajasti se viljelyskin sillä sektorilla ja ne käytetään hyödyksi sitä ohraa, joka täällä kasvatetaan. Tehdään sitä yhteistyötä yritysten välillä niissä asioissa, mitkä ei ole kilpailutekijöitä. Ja se on se vahvuus, joka suomalaisilla on. Mutta me nähdään nyt aivan selvästi, että meidän elintarvikevienti on säilynyt 2 miljardin tasolla viimeiset 10 vuotta. Ja ainoa, mikä on oikeastaan sektori, mikä on kasvanut, on nimenomaan tämä juomasektori. Ja maitopuolella, maitohan on kaikkein vahvin ja Valio on tehnyt siellä paljon hyvää työtä, pystynyt kasvattamaan siinä niin kuin P2P-bisneksessä. Mutta meidän niin kuin, tavallaan rekordi siinä, että me lähdetään niin kuin voimakkaasti hakemaan kasvua eri puolilta maailmaa, niin se on se kenttä, jossa meillä on isot mahdollisuudet. Ja se on se kenttä myöskin, jos meidän kotimaan markkina meinaa niin kuin sakata ja meillä on niin kuin, tavallaan tuonti kasvaa koko ajan, niin se on se pelikenttä, jossa meidän pitää pärjätä, mutta sitten toisaalta hakea sitä kasvua ja ehkä myöskin kaupan suuntaan vähän enemmän voimaa sillä, että meillä olisi se vientikin se yksi mahdollisuus, jolloin me emme ole ihan kotimaan kaupan armoilla. Hyvä. Kalle vielä kommentti ja mennään sitten
seuraavaan teemaan. Se yksi, mihin tuossa vähän puuttuu, se ehkä vähän kontroversiaalistikin, on se, että musta tuntuu, että yksi illuusio, mistä meidän pitäisi päästä eroon Suomen ruokaviennissä, on se niin, että meillä on jotenkin turvallinen ja puhdas raaka-aine. Meillä on se, toki, mutta olin aikaisemmin Unileverin johdossa Suomessa ja meillä tutkittiin melkein joka maassa maailmassa toimivat ja tutkivat sitä, että miten kuluttajat näkee kotimaisen versus ulkomaisen raaka-aineen. Maailmassa oli 2 maata, joissa ei todettu, että kotimainen on turvallisempaa kuin muut, ja ne oli Kiina ja Venäjä. Ja siellä vedetään ulkomailta, mutta kaikki muut ajattelee, että meidän ruoka on turvallista ja puhdasta, niin silloin sitä markkinointijippoa ei kannata käyttää niin kuin keihäänkärkenä muualle. Että kyllä se pitää löytyä, vaikka se on totta, niin siihen markkinointiin ja vientiin pitää löytyä joku muu keino. Mä oon täsmälleen samaa mieltä. Se on just näin. Joo. Tämä seuraava kysymys on sitten tässä eturivissä myös Ladekin Henrik Yli-Seppälä. Ole hyvä. Miten te näette, että jos me ajatellaan niin kuin TKI-panostuksia, mihin me laitetaan aika paljonkin rahaa, niin missä suhteessa meidän pitäisi laittaa TKI-panostuksiin ja tähän kaupalliseen puoleen? Eli mikä on se suhde, että jos tänä päivänä menee aika paljon kaikki siihen TKI-panostukseen ja tuotteiden kehittämiseen, niin missä määrin meidän pitäisi myös huomioida tämä kaupallinen puoli? Eli myynti, markkinointi. Kyllä. Haluaisin aloittaa tästä kaupallisen puolen kokonaisuudesta, koska yksi kipupiste, joka me ollaan nähty tässä elintarvikeviennin kaksinkertaistamistavoitteessa ja nähtiin jo siinä Anne Bernerin selvityksen aikana on nähty nyt, on nimenomaan myynti, markkinointi ja kaupallistamisosaamisen lisääminen Suomessa. Ja että sitä olisi ja sitä olisi niin kuin tarjolla ja siihen löytyisi niin kuin meidän oppilaitoksia ja toimijoita, jotka lähtee sitä kouluttamaan. Mä oon tosi iloinen siitä, kun Lahti sai tänne lahjoituksen nimenomaan liittyen tähän kokonaisuuteen. Helsingin yliopistossa on käynnissä KV-markkinointimyynti, maisteriohjelman kehittäminen ja nimenomaan elintarvikesektorille. Koska jos me meinataan, että vienti kasvaa, niin meidän täytyy uskaltaa nähdä myöskin se, että meillä on vajetta siinä niin kuin nuorissa, jotka osaavat ja ymmärtävät myyntimarkkinointi- ja kaupallistamiskysymyksiä että siihen pitää panostaa. Ja se on ihan selvä. Mutta se, että onko ne ei ole millään tavalla vastakkaiset, tavallaan se TKI-panostukset, jotka me nähdään esimerkiksi tällä hetkellä siinä, miten muu kuin eli perinteinen elintarviketeollisuus, jossa me puhutaan myöskin solumaataloudesta, puhutaan uuselintarvikkeista, me puhutaan uusista proteiinituotteista vaikka Valion sisällä, me puhutaan erittäin isoista innovaatioista, niin kuin tarpeista, joihin me tarvitaan sitä tuotekehitysrahaa ja tutkimusrahaa. Että koko tämä kenttä, kuluttajien tarpeet on muuttunut ihan hirveästi ja meidän teollisuuden pitää pystyä siihen vastaamaan ja sen vuoksi tällä hetkellä tuolla hallituksen sisällä käydään aika kovaa vääntöä siitä, mihin suunnataan ne TKI-rahat, koska se on yksi osa, ainoa oikeastaan mikä kasvaa. TKI-rahat kasvaa tämän hallituksen aikana, vaikka puhutaan säästöistä. Ja meidän tehtävä on niin kuin myöskin näyttää se, että biotalous ja biosektori on se, jolla on mahdollisuus tehdä tutkimus- ja kehittämisiä niin kuin panostuksia. Ja yrityksillä on siihen halua, niin että me saadaan sinne sektorille myöskin tätä. Mä en näe tätä kyllä millään tuilla ratkaistaan, että se, että meille tulee messutukea ja Business Finlandin toimia ja TKI-tukea, niin ei ne tätä hommaa ratkaise. Kyllä se lähtee siitä, että meillä on kannattavaa liiketoimintaa ja ne yritykset panostaa siihen ihan itse sen kannattavuuden mukaan ja se lähtee siitä niin kuin kotimarkkinan toimivuudesta. Turha yrittää sitä puolta. Ja sitten on ikävä kyllä tilanne tässä meidän myynnin ja markkinoinnin osaamisessa. Myynnissä on vielä mahdollisuuksia. Markkinointi on mun näkemyksestäni aika pitkälti menetetty peli jo. Ja se menetettiin siinä, että meiltä lähti kansainvälisten yritysten pääkonttorit Suomesta pois 10-15 vuotta sitten. Täällä ei ole enää sitä porukkaa, koska ei sitä koulussa sitä markkinointia opita. Kyllä se opitaan tekemällä. Niin tällä hetkellä meillä ei ole kansainvälisiä organisaatioita Suomessa, jotka opettaisi ihmisiä markkinoimaan. Ja se on ihan hirveä käppi meille ihan oikeasti, että täällä ei niin kuin ole enää saa hyvää työkokemusta markkinoinnista kuin ihan parissa paikallisessa firmassa. Eli tässä ollaan vähän niin kuin käperrytty tänne omaan markkinaan. Ei osattu pelata sitä peliä, että oltaisiin saatu niitä kansainvälisten yritysten
pääkonttoreita kautta markkinointitoimistoja tänne ja sitä kautta sieltä me oltaisiin voitu suomalaiset yritykset sitten poimia niitä osaajia meille. Mä en osaa sanoa, että mikä on niin kuin oikea suhde, mutta että mulla on itse asiassa aika sama näkemys kuin Kallella tästä, että meillä tämä markkinointiosaaminen on Suomessa kyllä tosi lapsen kengissä ja se ehkä näkyy myös siinä Ruotsi-vertauksessa, minkä Anssi otti tässä jo heti alkuun. Että kyllä, ja huolestuttava trendi on sekin mitä, että vaikka on just näin, että markkinointia ei opi koulussa, vaan sitä oppii tekemällä, mutta jotain oppii kyllä siellä kouluaikana. Kyllä musta tämäkin on huolestuttava trendi, että esimerkiksi vaihto-opiskelu on Suomessa vähentynyt, että meillä on vähän tämmöinen niin kuin, ylipäänsä tämmöinen niin kuin kansainvälistymisen vastainen trendi jollain tavalla täällä. Että impivaaraistuminen. Niin, se on, en mä nyt ihan niinkään sanoisi, mutta että jotenkin pitäisi ihmisten kaikkien lähteä hakemaan enemmän vielä ulkomailta ja muualta maailmasta vähän sitä näkökulman vaihtoa. Se voi tehdä ihan tosi hyvää. Joo, Päivi Nerk vielä. Ja Niin oikeastaan tähän niin KV-markkinointiosaamiseen ja siihen, että meillä ei täällä Suomessa sitä ole, niin senhän takia nyt juuri yritetään löytää ratkaisua, jossa meidän, ne jotka lähtee KV-maisteriohjelmaan tai markkinointiohjelmiin, niin heillä on ne harjoittelupaikat muualla maailmassa kuin täällä, jotta me saadaan sitä osaamista niin kuin muualta, koska meille se on käppi, jolle pitää löytää jotakin. Ja sitten tuohon Kallen kommenttiin, että niin messuasiat on mun näkökulmasta pikkusen eri asioita kuin tutkimus- ja tuotekehitys. Että kyllä sitä varmaan Suomessa tarvitaan, että tarvitaanko messuja, niin siitä on varmaan monta mieltä. Se syntyy tuotekehityskin helpommin sieltä yrityksen lähtökohtista kuin tukien lähtökohdista. Joo, mutta sille tarvii varmaan olla yliopistoille ja tutkimuslaitoksille ja näin niin sitä rahoitusta. Ja sitten myöskin sitä, mihinkä yritykset voivat hakea tavallaan osa rahoitusta sitten muualta.